Saatteko Pokemoneja täältä festeiltä? No en todellakaan. Riippuu Pokemonista. Mikä olisi kiva Pokemoni? Semmonen elävä on kivampi kuin virtuaali. Harri, tuu jo! Elinora odottaa! Ota nyt, kun täällä on Pokemoneja. Etsitkö sattumoisin Pokemoneja? Itse asiassa meidän koko muu bändi etsii ja mun isälläkin, no hän ei, mutta siis kaikilla muilla on se. Ja sitten me oltiin äskenkin, kun pysähdyttiin tuolla sieltä, nyt liikkuu, että Iikka jää nyt sitten tänne, jos ei. Samuli Sirviö, sä oot Elinoran tuottaja, kitaristi, taustapiru, vaikka mitä. Miksi et etsi Pokemoneja keikkareissuilla? En mä tiedä. Mä oon jotenkin aina keksinyt parempaa tekemistä tähän asti. Kuinka tarpeellista on nykyään olla artistin aktiivinen somessa? Ootko siellä jatkuvasti päivittelemässä kaikkea Elinora-uutisia? No se oli mulle eka vähän vaikea jotenkin ymmärtää, että nykyaikana se, että kyllä tavallaan varsinkin meillä uusilla tyypeillä, niin että on tosi tärkeää, että sä oot kommunikoit sun fanien kanssa. Ja tavallaan nyt mä oon ymmärtänyt, että esimerkiksi Instagram voi olla myös mun semmoinen taideikkuna, jonne mä laitan vessaselfieitä ja sitten tavallaan sit jonkun ihanan kuvan tien päältä, että...